perässä. Ojan takainen, kiekko lipsahtaa lavan ylitse, maalintekijä Mustonen. Antaa Markus Nenoselle. Nenonen laukoo 3-0. Ja siihti on todellakin nyt kohdallaan. Lapa on kuuma hämäläisittäin. Ja Markus Nenonen painaa ranteet lukkoon ja siirtää HPK:n jo 3-0 johtoon. Ne pitää. Jolly. Kova syöttö maalin eteen ja siitä tökkii. Markus Nenonen vetää tilanteen loppuun asti ja pistää jälleen HPK:n kahden maalin karkumatkalle. Nenonen tänään 2+1. Todella iso taistelu maalin edustalta. Markus Nenonen on tehnyt myöskin tämän ottelun 2 viimeisintä maalia. Nyt tulee Steve Moses. Nenonen mukana. Loistava tarjoilu ja herranen aika mikä ilta! Steve Moses antaa loistavan syötön ja sitten tulee Markus Nenonen ja tulee hattutemppu tään iltaan ja HPK on jälleen kuskin paikalla. Morjesta pöytään ja kaikki muutkin tuletuneet sanonnat.